Hei taas kaikki Sonni täällä. Näin jälleen kerran uudella Halloween viikko alle videolla. Ja meillähän täällä Halloweenin meiningi näkyy olevan menossa, niin kuin näkyy tästä näin. Eli meillä alkaa kummitusmeiningit tässä ensimmäisen hömmelinä sitten tällä viikolla. Ja niistä tuolla lopumassa videossa sitten lisää, mutta lähdetäänpäs katsoa mitä meillä täältä kasinolta oikein löytyykään. Ja meillähän on täällä tuo kiva telkeitteri sitten tarjolla, jos muistan nyt oikein tästä näin kattoen tuota autoa, että mikäs täällä on voitettavana. Ja laitetaan hei rahaa vähän chipeiksi tänne näin kivasti pahan päivän varalle. Ja totta kai napataan myös nuo ilmaiset chipit tänne kivasti kasinon tilille talteen, niin on pahan päivän varalle. Sitten täältä näin kunnon pyöräytystä pyörälle tietysti, ja mihinkäs meillä osuu, jääkö mysteeriin? Ei, meni hyvin yli mysteeriin. Elikkä T-paita saatiin sieltä. Harmaa timanttikasinon huppari. Nonne, sillähän paljon. Mut tarjouksia Legendary Motorsportin sivuille mennään, ja meillähän täältä ensimmäisenä löytyy Mamba. Tuttu masina meillä täällä. Jälleen tarjouksessa tuo Mambeliini sitten niille, jotka haluavat lanteitansa kivasti heilutella eteenpäin. Ja sitten hypätäänkin South San Andreas Superauton puolelle. Ja täältähän meillä löytyy useampi kappale. Elikkä meillä on Rates tuommoinen kiva rantakirppumasina. Tai hiekka dyyni ajoneuvo kiva täällä näin tarjolla. Ensimmäisenä sitten meillä löytyy edelleen tuo ruumisauto tai hauta-auto, kummaksi sitä nyt haluaa sitten kutsua, niin löytyy täältä tarjouksesta edelleen kivasti. Sitten meillä on tuo rätrotti, hotrot, ajoneuvo täällä myös tarjouksessa oikein kivasti edelleen. Sitten tuo luncher, niin löytyy myös tarjouksesta, ja siitä pitäisi olla oma tarjous myös ja peruspelaajille myös. Sitten meillä on tuo Brickhami täällä tarjouksessa ja tuo Journey 2, eli nekin kummatkin pitäisi olla kaikille tarjouksessa kivasti. Ja sitten meillä löytyy täältä tämä Frankenstein Stangeri oleva masina myös kivasti tarjouksesta sitten tällä kerralla. Ja sitten tietysti meillä on tuo Sanctus Luuranko moottoripyörä sitten tässä Halloweenin aikana aina myynnissä ja tarjouksessakin tällä hetkellä kivasti kaikille pelaajille. Sitten täällä Simeonin Premium Deluxe Motorsportissa meillä löytyy tämä Rätrotti täältä näin tämmöisenä manallettuna mallina. Sitten meillä on tuo Hakuts-Hoi-Hou-malli täältä näin. Ninja löytyy meillä täällä kivasti. Sitten meillä on tuo Shafterin L2V-Pertta-malli tarjolla. Ja sitten meillä on tietysti tämä Sanctus, tämä Luuranko, vartalo, moottori, pyörä, prätkä täällä myös tarjolla. Ja sitten vielä Easy Sportti löytyy täältä näin sitten tuommoisella kivalla hienolla kuviosysteemillä, jos tuo masina kiinnostaa, niin se siellä. Ja täällä meillä on pari tämmöistä hienoa autoa sitten täällä luksusautolla. Oikein hienosti tästä tämä ensimmäinen Paragon malli löytyy täältä näin ihan vikkelä ja kätsysiisti ajomasina. Ja sitten meillä on tämmönen layback jenkityylin kiva auto sitten mukavasti täällä tuo LX-malli sitten niille, ketkä ovat kiinnostuneet näistä jenkeistä ehkä vähän enemmän. Sitten LS Car Meetissä meiltä löytyy tämä FF-malli täältä, Perundon-malli, jos se kiinnostaa. Ja top kolmeen kolmena päivänä pitäisi päästä onnistumaan, että top kolmeen kolmena päivänä peräkkäin, eli
kaverin kanssa kun kisailee, niin pitäisi onnistua tuo oikein kivasti 3 päivänä. Ja tässähän tämä Street Race Series -kohde näkyy, mistä pääsee sitten niihin oikeisiin kisoihin jokaiselle päivälle ajelemaan. Sitten meillä on S80RR. Urheiluauto täältä löytyy yksipaikkainen LS Garmininkista. Sitten meillä löytyy Comet täältä pitkästä aikaa. Comettiakin on tarjolla niille, keitä olevat sitä halunneet saada hankkia. Ja sitten Raptor GT löytyy myös meillä näistä koeajoneuvoista kivasti täällä LS Garmininkissä. Sekä uuden sukupolven pelaajille sitten löytyy tuossa toi Stingray TT Supermalli HSV2V-päivityksillä olevana mallina. Ottaisi tulla vähän liikaa kirjaimia, mutta sieltä löytyy kuitenkin se TT sitten kivasti stingaavana mallina. Mutta karttapuolelle hypitään tästä näin. Ja meillähän löytyy energiapyörämeiningit tästä heti ensimmäisenä kasinon vierestä kivasti. Pääsee sinne vesikuiluun rullaan. Sitten me HS2V-kisameiningit löytyy tästä vierestä sitten myös oikein kivasti uuden sukupolven konsoleilla pelaajille. Sitten nuo RCA-meiningit löytyy tuolta perus pikkutyömaalta, tuolta taaemmalta kulmalta. Ne meiningit. Ja sitten meillä on täällä uusi Lunsworthin Cemeteryn survival-meininki, eli ainut survival-pelimeininki, ja siellä on sitten vähän ekstraa, niin sitä kivasti kokeilemaan zombeja vastaan olevaa menoa. Ja sitten tuo meidän perusaika-ajomeininki, nehän löytyy täältä vuoristo Chilin vierestä täältä korkeimman vuoren alta kivasti, ja Kanvanihan on täällä meillä sitten Mount Chiliatin takana ihan päässä. Ja täältä meidän Kanvanilta tällä kerralla, niin mitäs meillä täällä löytyy? No meillä on täällä poliisikepukkaa, sitten meillä on EMP-heitintä, sitten meillä on 50% alennuksessa minikani, sitten meillä on 2 putkista aulikkoa, sitten löytyy granaatin heitintä ja sitten meillä on heavy revolveri siellä vielä. Sitten heavy revi löytyy sieltä. Sitten heitettäviä granuja täällä löytyy. Meillä on putkipaukkuja täällä ja sitten on noita stikipaukkuja myös oikein kivasti. Ja sitten meidän tutut ja turvalliset body armorit sitten myös löytyvät täältä oikein kivasti. Ne kannattaa täältä käydä nappasemassa omaan taskuun sitten kivasti. Elikkä siellä meillä sitten ne meini. Mutta mitä se Rockstar Create meille tarjoaa? No sitähän vähän selvisi. Elikkä survival meininkiä ja meillä on tuplarahalla, tupla RP:llä sitten täällä tuo Michaelin hautausmaa sieltä. Jos pelin tarinaa on pelannut, niin sieltä alusta. Mutta meillä on kummitusjahtia täällä ja meidän omalta hautausmaaltahan tämä hoppa lähtee käyntiin. Ja täällä on 2 paikkaa. Mä laitan tuohon kartan videoon lisätietoihin. Laitan tuon linkki nettisivuston, mistä pääsee sitten katsomaan nämä paikat. Ja nämä on yleensä aika vierekkäin nämä pari haamupaikkaa, mihin ne voi tulla näihin samoihin paikkoihin. Niin pääsee sitten siikaan. Mutta mulla oli haamut näissä paikoissa. Ja tästä saa kivasti hiukan RP:tä ja sitten rahaakin tulee kivasti. Ja täällä näin on 10 näitä haamuja. Ja totta kai meidän tässä tarvitsee ensimmäisenä niin 4 haamua kerätä. Ja näillä on se pelinkellon tunnin siirtymäaika toisiinsa. Paitsi sitten tässä yhdessä välissä, missä on sitten vähän enemmän siirtymäaikaa, kun tuo meidän niin kuin numero 10 haamu on silloin kello 00-01 välisenä aikana nähtävissä tuo meidän viimeinen haamu, jonka pystyy sitten vasta viimeisenä hakemaan, että ensin tarvitsee
käydä nämä kaikki tästä järjestyksestä nappaamassa nämä 9 muuta aamua ja sitten seuraavalla päivällä, seuraavana yönä, peliyönä, niin sitten käydä pelissä olevalla yöllä, niin käydä nappaamassa sitten vielä se yksi kaveri sieltä ja sieltä sitten tulee omat pikkuherkut. Mutta tässä oli 8. Täällä on meidän 9. kaveri. Ja aamukin rupeaa tässä kivasti koittaa, kuten näkyy vähän tuosta taustasta, että rupeaa aika valoisaa meillä olemaan täällä näin kivasti. Mutta sitten odotellaan siihen seuraavaan yöhön, ja täällähän meillä on sitten tämä numero 10 täällä meidän padon luona. Ja siitä kun otetaan kuva tästä näin, niin saadaan siitä se 40 tonnia, jolla on kaikki kuvattu ja hieno salamointikin tossa noin. Ja sitten tässä vähän saadaan odottaa pieni hetkonen, niin kohta tulee sitten tuossa tieto, että no niin, saatiin lisää 50 tonnia, saatiin aavejahtaajien autokuvio ja sitten saatiin aavejahtaajien vaatetus tai puku. Saatiin, mikä onkin haalari, eli tämmöinen haalari tästä hommasta sitten tulee. Ja uudestaan siinä saa sen saman, tämän saman Ghost Experiencein tarrat saa sitten tuohon kyseiseen Brighami-ajoneuvoon sitten. Niin ne saa uudestaan, vaikka ne viime vuonna on jo saatu, mutta tämmöinen puku nyt tälle vuodelle. Siitä omat herkut sitten silleen jokaiselle. Ufoja ei ollut vielä näkynyt, mutta kaipa ne sieltä pian tulee esiin. Mutta hei, muistakaa tykätä, muistakaa tilata, jos ette ole vielä ehtinyt tilaamaan kanavaa haltuun. Oikein paljon kiitos videon katsomisesta tänne loppuun asti. Oikein mukavaa GTA Halloweenia kaikille sinne ja katsotaan mitä kivoja Halloweenin juttuja tässä näin vielä tulee, mutta kiitos teille kaikille ja ei kun ensi kertoihin. Hei hei!